Hello kaikille, Sebastian täällä. Mä mietin ihan todella, että kehtaanko mä tehdä tätä videota, eli alkaa antamaan teille jotain säästövinkkiä, mutta sitten mä ajattelin, että no, jos tää YouTube-kanava on tarkoituksena niin kertoa siitä, että minkälainen mä olen ja mitä mä touhuilen, niin tietenkin se työ on yksi osa siitä, ja myös se, että minkälainen mä oon ihan vapaa-ajalla, ja todellakin mä olen semmonen säästöseppo. Ja mä olen saanut tuon lempinimeen yleensä siinä kohtaa, kun mä alan jotain asiaa oikein kunnolla harkitseen, tai vielä pahempi, jos mun kaveri on jotain hankkimassa, ja mä alan silleen vertailemaan hintoja, ja ehdottelee, että no löytyisikö tämä halvemmalla ja muuta, niin silloin yleensä on tämä säästöseppo se nimi, millä mua kutsutaan. Ja kahvista puhutaan. Mut hei, nyt koska joulu lähestyy 40 yötä jouluun, niin kuin tänään, jos mä saan tämän videon leikattua, tänään on maanantai. 40 yötä jouluun. Ja meillä oli itse asiassa pikkunen joulutehtävä, vähän semmoinen tonttu tehtävä tuossa viikonloppuna. Nimittäin me oltiin suljetussa kauppakeskuksessa. Hello! Ja me ollaan täällä Idea Parkissa laittelemassa joulupukille paikkoja valmiiksi. Siellä on jouluistuin ja huomenna on jouluavajaiset. Ja siellä on muuten hei Herman, se oli silloin kuvattiin se video, missä setä kertoi vähän minkälaista oli sun setupia, niin Herman on siellä hommissa. Joten hei, me pistetään täällä kaikki valmiiksi. Kello on jo, onko se 12:30 tai jotain, niin pistetään tontut hihat heilumaan, niin saadaan joulupukille paikat koreaksi huomista varten. Jees, täällä alkaa olemaan valmista nytte. Meinaaks Herman käydä huomenna joulupukkia moikkaa? No niin, lahjatoiveet kerrot. Eli sellainen siitä tuli joulupukin paikasta ja kyllä mä menin seuraavana päivänä vilkaisen, siellä oli aikamoinen kuhina. Joulupukilla oli siinä niin paljon kavereita, lapsia siinä kertomassa lahjatoiveita, että mä en päässyt moikkaamaan, mutta mä jätin kirjeen sinne postilaatikkoon. Mut nyt siihen kahviasiaan, eli no tietenkin hei säästövinkit. Nämä voi olla tosiaan itsestäänselvyyksiä ja aika moni muukin on samanlainen kuin minä, että varsinkin nyt, kun hinnat alkaa nousemaan, niin alkaa miettiä tämmöisiä pieniäkin asioita, koska pienestä purosta syntyy suuri virta. Niin tietenkin kahvitarjoukset, niitähän nyt kannattaa jahdata ja nyt S-Marketilla oli aika hyvä kahvitarjous, joten mä kävin siellä, kävin tässä useampana päivänä, mä en tiedä onko se niin kuin sallittua mennä silleen, mutta mä tiedän, että siinä on kun rajoitus sitä 2 pakettia, per asiakas, niin mä kävin seuraavana päivänä uudelleen, mutta en ole sen enempää hamstrannut, mutta mä luulen, että se olisi ehkä epärehellistä kantaa ne 2 pakettia autoon ja pistää joku tekoviikset tai takki väärinpäin ja palata uudelleen, koska eihän sitä tiedä, vaikka joku hörppäisisi 2 pakettia kerrallaan ja seuraavana päivänä tarvitsisi taas. Mutta jätin sitä kahvia muillekin tietenkin. Eli joo, alennukset. Ja mulla on sellainen periaate, että jos mä lähden joku alennuksen perään, niin mä menen aina pyörällä, en autolla, koska sehän on selvää, että jos sä lähdet autolla jonkun tietyn tarjouksen hakemaan, niin voi olla, että ne säästetyt rahat sen tarjouksen suhteen, niin nehän hupeneekin sitten siihen sun autolla ajamiseen. Niin sen takia, ja se on muuten sitten hyvä, saitte sen liikkeelle samalla, kun lähtee pyörällä. Poikkeuksena on tietenkin, jos on just menossa jonnekin päin, siinä vieressä on se tarjous olemassa, mutta joo, pyörällä. Mä kävin nyt juhlamokkaa hakemassa. Juhlamokka on yksi mulle pari kahvi. Mutta nyt siihen vinkkiin. Eli tää on sellainen, mitä mä oon tehnyt jo paljon ennen kuin nämä kahvihinnat alkoi kasvamaan, koska mä ajattelin, että kun mä nyt on semmoinen, että mä juon aika paljon sitä kahvia, niin mä keksin kerran tällaisen jutun, mitä mä kokeilin. Eli mä ostin tämmöisen halpakahvin. Näitä sain nyt jostain tuolta 2 pakettia 5:llä, eli 2,5 euroa paketti. Kun taas juhlamokka, eikö se on nyt 6 euroa, mitä se normaalisti onkaan, jos ei tarjouksesta löydä. Niin mä kokeilin vähän sekoitella näitä, ja jos mä laitoin puolet tämmöistä halpaa kahvia ja puolet tätä hyvää kahvia, niin se ei maistunut hyvälle, se oli että tämä ei ole oikein hyvä. Mutta nyt mä olen tehnyt sille, että mä olen laittanut 2/3 hyvää kahvia ja 1/3 halpaa kahvia. Ja uskotteko, mä en ainakaan huomaa siinä maussa eroa. Tietenkin jos tänne tulisi
mä en tiedä mikä se oli kerran, me kahvin maistelija näytettiin jossain televisiossa, semmoinen herra, kun hörppi sitä kahvia ja purskutteli ja muuta, niin ei se purskutelu, ei ne ole viinimaista, eikö silleen tolleen imas semmoista lusikasta aina niitä ja kauheaa kyytiä, ja se oli vähän niin kuin kummelihahmo, mutta hän oli kyllä tosi ammattilainen noissa hommissaan, kun hän selosti samalla mitä tekee, niin jos se kaveri tulisi se kahvinmaistaja tänne kylään, niin sitten mä tekisin ehkä vaan täällä juhlamokalla. Ja on mulla itse asiassa ollutkin silleen, että jos on tullut sitten vieraita, niin mä oon ehkä keittänyt ihan tämmöiset oikeat kahvit. Mutta silloin kun mä itse joon, niin mulla on 1/3 tätä ja 2/3 tätä hyvää kahvia. Ja mä en huomaa siinä hurjaa eroa, eli mulle se uppoaa aivan hyvin. Ja nyt jos ajattelee, että 2,5 € tämä paketti, niin kyllä siinä pitkässä ajassa säästääkin jotakin. Mutta nyt ennen kuin mä nyt menen haukkumaan tämän suorilta, mä en ole tätä koskaan maistanut, niin pitäisikö tätä kahvia nyt maistaa kuitenkin, että minkälaista se on? Kyllä se ainakin ihan kahville tuoksuu. Tuossa muuten tuli mieleen, kun keittelin tuossa kahvit, että tosiaan mulla on ollut Mokkamaster kahvinkeitin. Se on ollut nyt 15 vuotta. Ja mä jotenkin luulen, että jos sulla on huono kahvinkeitin ja vaikka olisi hyvä kahvia, niin sä saat keitettyä sille huonot kahvit. Sitten taas mä ainakin kuvittelen, että tällä hyvällä kahvinkeittimellä tulee vaikka olisi vähän kihnompikin kahvi, niin tulee ainakin hyvät kahvit. Ja mä mietin, että kerronko teille tämän tarinan, miksi mulla on tuo Mokkamaster vai enkö. Apua, mä alkaa nyt ehkä punastuttanut. No mä kerron teille, jos te lupaatte, että te ette kerro kenellekään. Eli 15 vuotta sitten mä olin sirkuskiertueella Norjassa. Ja tuo kierto oli semmoinen, että sieltä ei oikeastaan jäänyt palkkaa juuri mitään talteen, koska palkka ei ollut kovin hyvä. Ja sitten siellä matkalla meni toi auton kytkin kokonaan ja mä jouduin viemään auton kytkin remonttiin ja se maksoi ihan tosi paljon. Ja suunnilleen sitten tuntui, että ne mitä tuli, niin meni tähän remonttiin. Pitäisikö välissä maistaa? Ei nyt ainakaan äkkiseltään tulisi heti huudettua, että onpa paha kahvia. Ryystävänä niin tietää. Niin. Eli mä tulin takaisin kotiin sieltä kiertuelta ja sitten mä kuulin, että yksi mun entinen ihastus, semmonen kenen kanssa me oltiin tapailtukin aikana ja muuta, on töissä Gigantissa. Ja mä halusin vaan nähdä hänet ihan vilaukselta vaan, että no miltä hän näyttää nykyään tai jotain, mä nyt tiedä mikä se ajatus oli. Ja mä kuvittelin tietenkin, että hän on Gigantissa, että no hän on siellä kassalla. Ja niinpä mä sitten luikin sinne Giganttiin, mä menin heti sieltä ovista, kun tulin sisään, niin hyökkäsin sinne hyllyjen väliin. Ja sitten mä koitin sieltä kurkkia sinne kassalle, että jos mä näkisin hänet. Ja hän oli mun selän takana. Ja kysyi yhtäkkiä, että Seppo, mitä sä teet täällä? Mä äkkiä vaan keksin jotain. Mä sanoin, että mä tulin ostaa digiboksia, koska silloin oli tää aika, kun hommattiin näitä digibokseja. Ja sitten mitähän sä, hän ihmettä, että onko sulla televisio, koska mulla ei ollut ennen televisiota. Ja mä tein, joo on, ja sitten kysyt, onko kaapeli tai digitaali tai vai mitähän sä kysyt. Jotain hän kysyi kuitenkin semmoista hämmentävää multa. Ja sitten mä huomasin, että apua, että mä puhuin itteni aivan pusseliin tässä. Niin hänen vieressä oli, tai siinä takana oli semmoinen iso läjää, näitä Mokkamaster kahvinkeittimiä. Niin sitten mä sanoin, että hei, kun mä tulin jostain kahvinkeitintä, ja sitten mä otin sen Mokkamasterin siitä vaan kainaloon. Ja sitten se sanoi, että no Seppo, että etkä sä nyt noin kalliista kahvinkeittiä osta, koska hän kans tiesi, että mä oon aika säästeliäs luonne. Mä että eikö joo, just tätä mä tulin ostamaan. Ja sitten mä marssin sen Mokkamasterin kanssa sinne kassalle. Ja sit vasta tajusin, kuinka kallis kahvinkeitti se oli, että voi ei. Ja todellakin oli semmoinen aika, että rahaa nyt ei ollut ehkä ihan tommoseen kahvinkeittimeen. Mutta vuodet on nyt näyttäneet, että kaikesta tästä nolosta jutusta huolimatta, niin tämä kahvinkeitti oli hyvä ostos. Mä oon edelleen tyytyväinen, että mä hommasin sen. Ja nyt mä tiedän, mikä tässä on se. Tämä on aika semmoista laimeaa. Tämä oli vaaleapaahto, eli tämä ei ole kovin vahvaa. Eli niin kuin verrattuna noihin kahveihin, mistä mä tykkään, niin ja miettii vielä, että mä kerroin, mulla on vielä mahdollisuus olla laittamatta tuo klippi, jos mä haluan tämän nolon tarinan pitää itselläni, mutta katsotaan miten käy. Mutta joo, tämä on vähän niin kuin olisi semmoista, että olisi
paljon kuumaa vettä lisätty semmoiseen hyvään kahviin, mutta ei tää silleen kitkerää ole, eikä... Joo, ei tää nyt aivan huono kahvi ole, että saisi olla voimakkaampi maku. Eli mä luulen, että tää on tähän sekoitusjuttuun aivan loistava kahvi. Kyllä, eli mokkamaster on ihan tuota noin niin... Nyt mulla on muuten mennyt yksi täyskopillinen ja tuonne mä vähän tässä sähelsin. Niin on ihan maineensa veroinen kahvin keitin. Kun on vaan muistaa niin aina huolta, eli niitähän saa niitä semmoisia huoltopussukoita, niitä millä voi puhdistaa kahvin keitintä. Välillä mä teen myös niitä niksejä, mitä löytyy lehdestä, että kuinka puhdistat soodalla ja olisiko etikkakin, en tiedä. Ainakin ruokasooda. Mutta sitten mä tosiaan ajattelin, että no ehkä se on turvallisempi käyttää niitä kahvinkeittimen omia pusseja, mitkä on tarkoitettu just sille. Ja sitten tietenkin näitä ihan perusjuttuja, että ei kaada sillä samalla pannulla sitä kahvia, millä sä tarjoilet sen. Eli käyttää erillistä vesikannua siihen kahvin kaatamiseen, niin silloin sitä rasvaa ei mene sinne sisälle. Mutta nämä on varmaan aika tuttuja. Mä luulen, että aika lailla kaikki tietää nämä. Eli nyt sinne on hupsahtanut 2 kupillista juhlamokkaa. Ja sitten yksi kupillinen tämmöistä, eli nyt siinä olisi niin kuin se oikea suhde, mutta nyt koska tuonnehan mahtuu, niin laitetaan vaan lisää. Eli taas tässä tietenkin joku vähän fiksumpi osaisi varmaan laskea suorilta, että paljonko tätä laitetaan, ettei tarvitse tälle vuorotelle. Mutta tämä on mulle selkeä ja tämä on tämmöistä pikkuista kivaa touhuakin, kun tekee tällä tavalla. Tietenkin, nyt joku voisi sanoa, että no hei, sulla on siinä 2 juhlamokkaa ja yksi tommonen muu mokka, mikä se muuten on, vaaleanpaahtoinen suoritin kahvi, K-meny. Meninkö mä sekaisin laskussa? Ei, nyt on yksi vielä toinen. Niin, että miksi et sä tyhjennä suorilta 2 juhlamokkapakettia ton sinne, niin ei tarvi laskea, mutta mä luulen, että on parempi, jos mä saan pidettyä tuon juhlamokan mahdollisimman pitkään kiinni tuon avaamattoman. Eli en avaa liian montaa niitä, koska siitäkin varoitella, että jos toi kahvi on liian pitkään auki, niin se ei tee sille mitään hyvää. Katsotaanpa paljonko tätä vielä riittää. Eli tätä tulisi tasan 1 kuppi. Noin. Eli silloin tätä tulee vielä puoli kuppia, Sebastianin kokkiohjelma nytten. Eli siellä on nytten se haluttu määrä, eli oikea sekoitussuhde. Sitten mä vaan tätä täällä veivaan tällä isolla kapustalla tätä koko hommaa ja koitan sekoitella nämä 2 eri kahvilaatua. Tästä tulee nyt itse asiassa, voi ajatella, että mä olen tämmönen barista ja mä olen sekoittanut ihan oman kahvisekoituksen tämmösen taloudellisen miehen kahvilaadun. Ja sitten kun tää on valmis, niin sitten mä vaan täällä lusikoin tänne juhlamokkaan. Mä vielä haluan vähän aikaa tuossa sekoitella tuossa, että se menee varmasti hyvin. Enkä mä haluan näyttää teille, kun mä laitan sitä lusikoimaan tänne, koska mulla on aina leviänyt tuohon pöydälle, mutta sen takia on tuo alusta, millä mä kaadan sitä. Mut joo, ja mä teen aina silleen, että mä en ikinä pakkaa näihin. No näissä ei ole sitä sulkuteippiäkään, mutta siinä on sellainen pieni mielentemppu mulla, että jos mä laitan ne juhlamokkapaketteihin, niin kohta mä unohdan, että siinä on sekoitettu mitään muuta tuonne joukkoon. Eli silloin mä teen sellainen pienen tempun itselleni, että mä ajattelen, että tää on ihan ehtaa kahvia. Ja hei, tietenkin ihan sama mitä te tykkäätte juoda, onko se juhlamokkaa tai mullakin on tänään itse asiassa ollut joku eri kahvi tuossa, mitä mä oon testannut. Eli ihan mistä te ikinä tykkäätte. Mut hei, kokeilkaa! Ja teidän ei tarvi kokeilla tietenkään tätä kertaheitolla, niin kuin minä vetän sitä kokonaista kulhollista tätä, vaan te voitte tehdä niin, että jos teillä on 2 eri kahvia, toinen ehkä semmonen halvempi ja toinen semmonen parempi, niin seuraavan kerran kun keitätte, niin pistäkää tätä ja 1/3 sitä toista. Ja katsokaa, että mitä teidän makunystyrät sanoo, että onko se nyt pilattu se kahvi vai uppaako se teille? Ootteko te vähän niin kuin minä, että te voitte huijata itseään ja juomaan vähän edullisempaa kahvia? Eli tää oli mun säästövinkki. Ja nyt ei muuta kuin kokeilemaan ja 40 yötä joulua, eli jännitys tiivistyy. Moi moi! Unohtu sanoa yksi juttu. Saako vielä lisätä? Saa lisätä, hyvä. Tää on muuten vielä yksi. Nyt, jos mä vaikka tässä päiväaikaa on juonut kahvia, ja mulla illalla alkaa tekemään vielä mieli kahvia. Kaikkihan ei illalla tykkää juoda. Mä tykkään joskus. Niin sen sijaan, että mä keittäisin tuolla keittimellä, koska siinä on ehkä sellainen 3 kuppia minimi, tai se meinaa mun 2 tämmöistä isoa kuppia, mitä sillä pystyy tekemään. Mutta jos mulla on ihan semmoinen pikkuinen kahvijano, niin pikakahvi. Tätä mä teen. Ja mä teen sitä sitten niin vaikka 1 kupin tai 0,5 kuppia. Ja mä luulen, että se on taloudellisempi vaihtoehto. Vaikka tämä rouhe olisikin niin kuppihinnaltaan pikkusen kalliimpi kuin toi suodatin kahvi, niin tällä
tällä mä saan sitten kans pikkusen säästettyä ja mä voin tehdä niin vähän kuin mä haluan. Joskus se on vain puoli kuppia, mikä riittää. Se todellakin riittää.